No niin, mä löysin lisää niitä kustomoituja romeja siihen Samsung Galaxy J5 2017 vuoden Android 13, että pystyy niinku suurimmillaan päivittämään sen niin sitten. Mutta Linea-kehos on siitä vähän hankala, kun se ei saa lisenssisyistä tarjota se RAMSin mukana Google-palveluita. Eli Google-palvelut on oltava erikseen, koska Google-palveluita ei saa olla tosiaan niissä kyseisissä siinä niin sanotussa Linea-kehos-levykuvassa. Ei saa olla Google-palveluita. Ja tervetuloa tullaan jälleen kerran mun ihan ensimmäisten kanavavideoiden pariin. Mä loin Protonmaililla nyt sähköpostiosoitteen. Kun Google-tunnuksen luomisessa niin ei tarvitse olla tosiaan sitä niin sanottua Google-osoitetta, vaan että sen voi luoda halutulla sen sähköpostin. Et se, kun Googlehan on ollut aina se, että puhelin on luotava Googlen tiedoilla ja sitten se kirjaututtava, mutta se tuli pari vuotta sitten mahdolliseksi, että Googlen näitä tietoja ei välttämättä tarvitse, jos haluaa tehdä vaihtoehtoisen sähköpostitoimijan kautta tavallaan ne sähköpostitilin sinne puhelimeen. Eli sä voit tosiaan vaihtoehtoisen sähköpostitoimijan kautta tehdä sen tilin, eli sun ei ole pakko käyttää sitä Gmailia, jos sä et halua, että sä voit luoda sen vaihtoehtoisen palvelutarjoajan kautta sen kyseisen tilin, että sä voit luoda sen tilin vaihtoehtoisen sähköpostitoimijan kautta, että se on oikeastaan hyvä, niin sitten voi valita, että minkä toimijan kautta sä sitä tiliä teet, että se on oikeastaan hyvä, niin sä pystyt sitten valkkaamaan, että minkä palvelutarjoajan kautta sen tilin tahot tehdä, että se on oikeastaan paras. Sitten ei tarvitse sitä miettiä ja pohtia, vaan se, että sä voit päättää, että minkä toimijan kautta se aukeaa kello 12. Et sit sä voit päättää, että minkä tilitoimijan kautta sä haluat sen sähköpostin tehdä. Että se on, kun siinä on ollut ennen silleen, kun ensimmäiset Google-puhelimet tuli ja ensimmäistä kertaa, kun oli tää Gmailin kirjautuminen, niin se oli se puhelin silleen, että se vaati Google-tilin, jotta sä pystyit sitä laitetta käyttämään ja sulla piti olla se Gmail-osoite siinä, mutta nyt nykyään pystyy lisäämään jonkun toisen sähköpostin ja käyttää sitä Google-tilinä. Eli nyt mulla on semmonen beep@protonmail.com. Mä pystyn käyttämään vaihtoehtoisen toimitsijan sähköpostia. Mä tykkään Protonista enemmän, kun Proton on kaikilla tavoin suojattu ja se on parempi se Protonmail kuin mikään muu, koska Proton on tietyllä tavalla paljon suojatumpi käyttöjärjestelmä. Ai niin kuin ystävä olla tuolla. Ei se nyt enää pitäisi olla tuolla Toivon keskuksessa, koska ystävä kyllä sanoi kerran, että hän on loppuun asti siellä Toivon keskuksessa, mutta kun mä en sitten tiedä, että onko se ystävä nyt siellä loppuun asti, kun mä en nyt sitten tiedä, että onko ystävä siellä loppuun asti vaiko ei, koska en ole saanut mitään kantaa häneltä. Nyt on hyvä, että on mahdollista käyttää jonkun muunkin toimijan sähköpostia puhelimessa, niin kuin YouTube-videoiden latauspaikkana ja tilinä kuin Gmailia, että se on oikeasti ihan paras. Anteeksi, mulla on tää näin reipas kävelytahti, anteeksi YouTubessa aamupäivänsä avaaville, niin että mulla on näin kova tää kävelytahti, mutta mulla on kusihätä. Kun pitää päästä nopeasti vessaan, että ei tuu sitten housuun. Niin tänään viimeistä päivää Samsung Galaxy A10 kanssa ja huomenna ensimmäistä päivää Samsung
viitoinen 2017 vuoden. Sille laitteelle on tosi paljon tehty kustomoituja rompseja. Se oli silleen, että kun laitteella tähän oli niin kuin läsännyt levykuvan silleen, että oli käyttänyt Odinia ja se oli TVL:n sitten läsännyt tolle Samsung Galaxy J5 2017 vuoden, niin se oli käyttänyt oikeeta sitä niin kuin levykuvaa, niin se oli silti vetänyt laitteen palautukseen, niin laitteen omaan palautukseen, niin täytyy etsiä sieltä joku toinen semmonen palautus, mitä voi käyttää, niin ehkä se sitten vie oikeaan. Ja ehkä sen niinku toisen palautuksen käyttäminen, niin kun se pitää valita listalta vaihtoehtoinen palautus, niin jos ei se ensimmäinen käy, että se ensimmäinen TVLP-rekovety, jos se vie sinne laitteen omaan palautukseen, niin sitten täytyy käyttää vaihtoehtoista sitä TVLP:tä. Pitää kokeilla listalta kaikki, että ettei joku niistä veisi sinne TVLP-palautukseen. 20 mä siitä puhelimesta maksan. Siinä on lompakkokuoret ja 3000 mAh akkua. Se riittää pitkään. Mä korjautan satosesta pyörän. 35 € on se. Ja se ottaa ne pistosojaamattomat ja sillä tavalla niin sitten maksan sen 35 € ja siitä vähennetään 20. Ja mulle jää 45 € yhteensä, niin se riittää koko kuukausin. Hyvä.